Myyjän myyntituloksen varmistaa kaksi asiaa. Kun uskaltaa kysyä paljon hyviä kysymyksiä ja niiden perään kuunnella ne vastaukset myöskin tarkkaan. Kuullakseen siis mitä asiakas oikeasti haluaa ja haluaa sinulle kertoa, ei siksi, että pääsisit vastaamaan. Näiden kahden taktiikan avulla sä et voi epäonnistua. Ja tänään me uppoudumme nimenomaan kysymysten ja kuuntelun maailmaan. Tervetuloa Myyntikoulu-podcastiin. Täällä höpäjän minä, Myyntikoulun reksi ja myyntikuiskaaja Pasi Rautio. Myyntikoulun podcast on ihan kaikille myyjille, myyntiä johtaville, myynnistä kiinnostuneille ja myyjäksi kasvaville konkareille ja noviiseille, varsinkin teille kaikille kehäketuille, eli ihan jokaiselle. Tämän podcastin ensimmäinen puolikas käytetään jo perin tuttuun tapaan, tai jos nyt vasta hyppäsit mukaan, niin ensimmäinen puolikas käytetään aina siihen, että me käytetään edellisen jakson kuulijapalautteiden käsittelemiseen, joita muuten sinäkin voit lähettää meille sähköpostilla kanslia@myyntikoulu.fi tai vaikka WhatsAppilla ääniviestillä. Nyt on jo muutamia ääniviestejä tullut ja tulevissa lähetyksissä tulemme niitä kysymyksiä ääniviestein tähän lähetykseen ottamaan. Sä voit WhatsAppissa heittää meille viestiä numeroon 040 4180 244, siis 040 4180 244. Heitä meille oma ajatuksesi aina kunkin viikon jaksosta ja me käsittelemme niitä tässä alussa. Meille tuli muutamakin sähköpostilla kysymys ja kommentti, kiitos niistä. Viime viikolla me puhuttiin tavoitehakuisuudesta ja kommentin laittoi meille ensimmäisen Päivi Lappeenrannasta. Ja Päivi kertoo näin: itse tein muutoksen tavoitteettomasta tavoitteelliseksi. Omaa tekemistä selkeytti asioiden laittaminen Exceliin. En vieläkään ole kilpailullinen, mutta tavoitteiden seuraaminen helpottui, kun näkee yhdellä silmäyksellä, missä mennään. Kyllä, hyvä Päivi, hienoa työtä. Näinhän se usein menee ja itsekin todistanut monta kertaa, kun se, että ne tavoitteet on hähmäisesti ja tavoitehakuisuus ylipäätään on siellä hähmäisesti siellä päässä. Ja ne aletaan laittamaan määrätietoisesti johonkin, aletaan tekemään töitä sen eteen, että niitä seurataan, tutkitaan ja analysoidaan ja korjataan toimenpiteitä, jotta niitä tavoitteita kohti voitaisiin päästä sieltä. Ja se ottaa yleensä ihmisillä aikaa, mutta juuri näin. Joillakin se voi olla, että visualisoi itsellensä ne ja ei välttämättä, niin kuin Päivikin kertoo, että ei ole tavoitehakuinen lähtökohtaisesti ihminen, mutta se, että se helpotti työskentelyä siellä. Kyllä, noin yksinkertaisesti se homma lähtee rokkaamaan. Toinen kysymys meille tuli nimimerkiltä Tueton Tuupavaarasta. Kiitos podcastista. Mitä tehdä tilanteessa, kun myyntiä johtavalla ei riitä aikaa myyjien tukemiseen? Aika kuulemma menee johonkin muuhun. Itse kaipaisin tavoitteisiin ja niiden saavuttamiseen aika ajoin edes keskustelua. Kiitos Tueton Tuupavaarasta viestistäsi. Mä ymmärrän hyvin tuon tuskan, jota koet, ja et ole sen kanssa yksin. Valitettavasti mä en tiedä nyt riittävästi sun tilanteen taustoja, jotta mä voisin antaa spesifiä ohjeistusta tässä, mutta yleismaailmallisesti se tilanne usein on sellainen, että johtaja ei vain siltä osaamiseltaan kykene tukemaan myyjiä. Siis johtajalla ei riitä kykyä johtaa. Aika usein siellä on myöskin tällainen vinouma, että myyjän pitäisi olla täysin itseohjautuva, koska onhan me palkattu ammattimyyjiä ja niiden pitää tehdä se kaikki työ ja se ainoa tuki, jota on se, että kerrotaan menneet luvut ja patistellaan tekemään lujempaa
ja kerran vuodessa voidaan maksimissaan kehua. Jotkut taas, ja yleensä nämä tämmöiset johtajat, jotka ei niin kuin kyvyiltään osaa johtaa, niin ne piiloutuu sen kiireen taakse. Siellä saattaa olla täysin keksittyä kiiretilannetta. Joissakin yrityksissä taas sit se tilanne on päinvastainen. Siellä saattaisi johtajalla jopa olla halua ja kykyä johtaa sitä omaa jengiään, mutta onko sitten kyse siitä, että siellä ei ole riittävästi resursseja, yrityksen koko tai nyt välttämättä koko luokastakaan resursseja voi olla isossakin yrityksessä liian vähän. Mutta tästä resurssipulasta tai kenties sille johtajan pöydälle on kasattu kaikkea muuta. Ja valitettavasti se kaikki muu on ulkopuolisen silmin katsottuna usein varsin turhaa tauhkaa, joka vie ajan siltä tärkeimmältä eli siltä myynnin johtamiselta ja myyjien johtamiselta. Siinä tukena olemiselta ja yleensä se karkaa johonkin aivan turhanpäiväisiin viikkopalavereihin, koska on huono palaverikulttuuri tai siellä hoidetaan esimerkiksi 6 muutakin virkaa samaan aikaan. Ja kun johtajan pitäisi sitten myöskin aika usein olla luomassa sitä strategiaa ja taktiikkaa ja kaikkea muuta, niin sitä aikaa ei valitettavasti sinne jää. Mutta mitä sun kannattaisi nyt tehdä, se oli sun kysymyksesi. Vaadi sitä aikaa ja tietysti luonnollisesti nyt positiivisella tavalla alkuun on se, että muista kirjallisesti sähköpostilla aina pyytää sitä, että hei mä tarvisin apua ja perustele miksi sä haluat sitä apua, että haluaisin tällaista tukea. Ei siihen oikeastaan muuta keinoa ole. Mutta sitten lopulta sä oot ainakin pyytänyt sitä apua. Että jos jossakin vaiheessa täytyy keskustella asioista, kenties jopa lukujen valossa, että miksi sä et ole päässyt tavoitteeseen, niin sulla on osoittaa, että sä oot pyytänyt sitä apua. Löytyykö sun kollegoista kenties joku, jonka kanssa sä voisit keskustella näistä tavoitteista, tai löytyykö joku tuttu jopa ehkä toisesta firmasta, jonka kanssa sä voisit keskustella luottamuksellisesti näistä tavoitteista ja tavoitteisiin pääsemisestä, niin tutki sellaisia vaihtoehtoja. Ja sitten kannattaa kysyä, että jos johtajalla ei ole aikaa, saatko sä kenties palkata siihen ulkopuolista apua? Ostaa esimerkiksi ulkopuoliselta konsultilta tai kouluttajalta niitä irtotunteja siihen, että hän voisi auttaa sua. Ja esimerkiksi minä olen auttanut ja autan parhaillaankin montaakin yritystä Varikko-nimisellä palvelulla, jossa me istutaan kerran viikossa minimissään ja keskustellaan niistä tavoitteista ja on saanut tätä kautta apua. Eli joissakin yrityksissä tämäkin on mahdollista. He maksaa ilomielin siitä, että tulee ulkopuolista näkemystä ja saadaan autettua siellä. Tilanne ei ole optimi, mutta he ymmärtää sen, että tästäkin on apua. Niin kysy ehkä tämmöistäkin. Ja toki moni muukin hyvä myyntivalmentaja ja konsultti auttaa sua tällaisessa tilanteessa varmaan maksulla ihan mielellään. Mutta hei, kiitos näistä kommenteista ja sä voit tosiaan laittaa meille sähköpostiosoitteeseen kanslia@myyntikoulu.fi nimellä tai pyytää nimimerkillä tai nimettömänä julkaisemaan viestejä tai mielellään otetaan vastaan kyllä sinne WhatsAppin puolellekin 040 4180 244. Laita siis ääniviesti. Ja ääniviestin perään voit laittaa sitten myöskin, että julkaistaanko nimellä vai nimettömänä, niin me ajetaan se tähän lähetykseen ja tuleviin lähetyksiin sinne on jo tullut muutamia, eli päästään niihin autenttisiin nauhoitteisiin, ei aina tarvitse lukea niitä täällä ääneen teille. Mutta sitten viikon aiheeseen, pääaiheeseen, tuossa oli siis viime viikon jaksoon liittyvät kysymykset. Tällä viikolla me puhutaan kysymys- ja kuuntelutaidoista. Ja nehän on siellä myyjän taitopakissa niitä tärkeimpiä, jollei tärkeimmätkin välineet sen kaupan saamiseen. Koska hyvät kysymystaidot määrittää ihan yhtä lailla kuin ne kuuntelutaidotkin määrittää sen lopputuloksen, kuinka iso se kauppa on ja onnistuuko ja tuleeko se ylipäätään kotiin.
Jokainen ihminen haluaa tulla kuulluksi ja nähdyksi. Mietipä tuota lausetta. Jokainen ihminen haluaa tulla kuulluksi ja nähdyksi. Asiakaskin haluaa tulla kuulluksi ja nähdyksi, koska hän on ihminen. Kyllä, edelleen ihmiset ostaa ihmisiltä, vaikka myöskin B2B-maailmassa verkko-ostaminen ja digitaaliset ostopolut on astunut meidän matkalle mukaan. Mutta se, että kuunteletko sä ihan oikeasti sitä sun asiakasta, sitä ihmistä, joka siinä sun pöydän toisella puolella on, niin kuunteletko sä häntä ymmärtääksesi ja oppiaksesi vai vain sen takia, että sä saat välineitä tehdä kaupat? Totta kai myyjän tehtävä on saada kauppoja aikaan ja myyjän tehtävä on valvoa oman työnantajansa etua, koska sen airueena hän kulkee. Mutta silti, jos sä haluat rakentaa pitkäaikaista suhdetta sun asiakkaisiin, sun täytyy oppia ja ymmärtää asiakkaasta, asiakkaan bisneksestä ja asiakkaiden bisneksestä. Vaikka tämä maailma on muuttunut, niin kysymys- ja kuuntelutaidot on tärkeimpiä taitoja. Niitä ei tule viemään eikä ole vielä vienyt, vaikka meille on tullut tekoäly ja social selling, sosiaalinen myynti ja mikään muukaan trendi ei tule kysymys- ja kuuntelutaitoja toistaiseksi kadottamaan tästä prosessista, siitä myyjän taitopankista. Ja mä väitän, että tässä maailmanajassa jopa kysymys- ja kuuntelutaidot, se läsnäolon taito korostuu kaiken tämän digitaalisen meuhkaamisen keskellä. Ja älä ymmärrä väärin, digitaalisuudessa, sosiaalisessa myynnissä, tekoälyssä ei ole mitään vikaa. Ne ovat työkaluja, ne on tullut ja ovat jo jääneet osaksi meidän arkea ja tulevat vahvemmin vielä olemaankin. Mutta jos sä et osaa kuunnella, ja jos et sä osaa kysyä kysymyksiä, niin sä et saa kauppaa. Piste. Sä voit joskus onnistua, siis sä voit, niin kuin huonokin myyjä voi joskus saada kauppaa. Jos tekee riittävästi kokeiluja, niin joskus voi osua kohdalle asiakas, joka välittämättä siitä, millainen sä oot, ostaa sulta. Mutta jos et sä oikeasti osaa kysyä hyviä kysymyksiä, jos et sä osaa kuunnella, sä et koskaan saa selville, mikä sille asiakkaalle oikeasti on tärkeää. Ja se on merkitsevää, että jos sä osaat oikeasti kuunnella, niin se kaupan koko saattaa olla huomattavasti isompi kuin se, että jos et sä osaa kuunnella. Mä tein 13 vuotta sitten yrityksemme YouTube-kanavalle, Tuplaamon YouTube-kanavalle videon myynnistä. Ja sen otsikko oli, että myyjä ei uskalla myydä. Ja siitä videosta on muuten tullut yksi sen Tuplaamon kanavan suosituimmista videoista. Ja siellä, jos haluat käydä naureskelemassa partaasi, niin siellä löytyy Parraton Reksi puhumassa ja itsellä se myötähäpeän määrä sitä videota kohtaan on valtava, mutta ihmiset on pitäneet sitä. Sitä käytetään oppilaitoksissa edelleenkin koulutusvideona. Mutta se pääpointti siinä videolla oli, että harva myyjä uskaltaa selvittää riittävästi asiakkaan tarpeita. Ja sen sijaan, että ne kyselis riittävästi, ne haluaa saada kaupat mahdollisimman nopeasti kotiin, että asiakas ei vain peruuta. Ja muistan, kun mä tein sitä videota, sen videon ajatus lähti ihan niistä omista kohtaamisista myyjien kanssa ja kaikista niistä tarinoista, tositarinoista, ihmisten kokemuksista, erilaisista myymälöistä, joissa myyjä yritti päästä mahdollisimman nopeasti kauppaan asiakkaan kanssa, koska ei uskaltanut kysyä riittävästi kysymyksiä. Jos me otetaan vuosikymmen pikakelauksella eteenpäin, niin lopulta tässä myyjien maailmassa mikään ei ole muuttunut.
Myyjät ei uskalla vieläkään kysyä riittävästi kysymyksiä. Mutta jos vuosikymmen katsotaan tässä matkaa, että mitä on tapahtunut ihmisten ostoprosessissa, niin että mikään ei ole muuttunut, mutta toisaalta on muuttunut. Jos me ajatellaan tätä ostamisen muutosta vaikka 10 vuoden myyntisyklillä taaksepäin vuoteen 2014 tai 20 vuoden syklillä vuoteen 2004, niin aika paljon on tapahtunut muutoksia. Kun oma myyntiura on 31 vuotta, niin tässä on oikeasti tapahtunut aika valtavia muutoksia, mitä kaikkea voidaan tehdä. Se ostamisen muutos ennen kaikkea, jos me ajatellaan liittyen tähän kysymys- ja kuuntelutaitoihin, niin se ostamisen muutos siitä, että 10 tai 20 vuotta sitten se asiakkaan mahdollisuus etsiä tietoa oli jo olemassa, mutta nyt se tieto on moninkertainen. Jopa ne ostopolut verkossa on niin kuin muuttaneet tätä leikkiä. Siis siitä, että asiakas tietää jo paljon enemmän, joka tarkoittaa sitä, että myyjän pitää tietää vielä enemmän. Siinä kohtaa, kun me päästään sen asiakkaan kohdalla keskustelemaan ja käymään niitä asioita läpi, meidän pitää ymmärtää paljon enemmän. Meidän pitää osata kysyä paljon parempia kysymyksiä, sillä jos me mennään puhtaasti sellaisella myyjän perustaidolla, mulla on tällainen, ostakko, niin asiakas kokee sen myyjän ajanhukkana. No tietysti se, mikä on muuttunut, on se, että me pystytään kysymään tekoälyltä. Tekoälyllä pystytään opettamaan chatbotteja vastaamaan hyvinkin hankaliin ja spesifeihin kysymyksiin. Me pystytään opettamaan verkkosivujen chatit poimimaan ja etsimään kaikki mahdollinen tuotetieto esimerkiksi yrityksen omasta tietokannasta, yrityksen omilta verkkosivuilta, jopa käyttämään verkon hakua siihen. Mutta sitten taas se, että siellä pystytään siis rakentamaan vaikeitakin kysymyksiä ja vastaamaan vaikeisiinkin kysymyksiin. Mutta sitten tulee tämä, että miten tämä ihminen siellä. Mihin me tarvitaan sitä ihmiskontaktia? Tämä on hyvä kysymys tietysti, että mihin me tarvitaan ihmiskontaktia? Ihminen edelleen haluaa kuulla niitä perusteluita ja suositteluita ja monet kokee, että haluaa sen viimeisen loppusilauksen kysyä siltä myyjältä. Toki on paljon ihmisiä, jotka tekee kaiken mieluummin verkossa ilman sitä ihmiskontaktia. Mutta mihin me tarvitaan edelleen niitä kysymys- ja kuuntelutaitoja? Tämä on ne isot kysymykset, joita meidän pitää itsellemme kysyä ja kysyä itseltämme sitä, että osaanko mä riittävästi. Että jos ne tulee vähenemään, miten mä pystyn tekemään niistä hetkistä, kun kohtaan asiakkaan, vielä parempia hetkiä sille asiakkaalle. Ja siksi meidän täytyy varmistaa, että niissä tilanteissa, kun me tarvitaan kysymys- ja kuuntelutaitoja, niin ensinnäkin meidän täytyy opetella läsnäolon taitoa. Sä oot varmaan ollut tilanteessa, jossa teillä on keskustelu kesken. Toinen kaivaa puhelimen taskustaan esiin, vilkaisee puhelinta, näppäilee kenties vastauksen samaan aikaan. Tai sä oot ollut tilanteessa, jossa sä kuulet jopa sen pienen piippauksen ja vastapuoli katsoo kelloa, katsoo toisen kerran ja näpäyttää kenties sieltä OK-vastauksen menemään. Tai kenties se vastapuoli on ollut lasittunut katse, tuijottanut johonkin. Hän on jopa saattanut kysyä sulta kysymyksen, mutta sä huomaat, että sen läsnäolo, sen keskittyminen on herpaantunut johonkin. Tai sä oot kenties ollut kotona ja sun puoliso alkaa kertoa sulle päivästään jotain tai lapset tulee kertomaan jotain ja sun ajatus ja fokus ei pysykään siinä kuuntelemisessa, vaan sä keskityt johonkin aivan muuhun. Se
läsnäolo on yhtä kuin pysähtymisen taito, paikalla olemisen taito, se, että sä kykenet olemaan juuri siinä tilanteessa, siinä hetkessä. Ja tämä on vaikeaa kovin monelle tänä päivänä, varsinkin kun meillä on eri tasoisia addiktioita puhelimiin ja muihin älylaitteisiin. Se pysähtymisen taito, mitä mun ympärillä tapahtuu just nyt? Mitä toi toinen ihminen haluaa mulle sanoa? Mitä se kysyy? Minkälaiset sen äänenpainot on? Se läsnäolo siinä keskustelussa, mitä me tehdään, mitä se toinen haluaa mulle sanoa. Ja se, että niin kun me halutaan ja meidän pitäisi pystyä tietysti niin kun kuuntelemaan sitä toista ihmistä, koska se toinen haluaa ja me kumpikin halutaan. Me halutaan tulkita, me halutaan olettaa, me halutaan ennustaa ja me halutaan keksiä vielä vastauksia jo siinä, kun se toinen puhuu. Meidän aivot tekee sen meidän haluamattamme, että me ruvetaan tekemään näitä kaikkia asioita. Mutta jos me ollaan oikeasti läsnä ja kuunnellaan toista ihmistä, niin me kyetäänkin kuulemaan, mitä se toinen haluaa, ei tulkitsemaan. Mutta jos me ei olla läsnä, niin meillä syntyy halu siihen, että me halutaan tulkita, ennustaa ja antaa aivojen keksiä itse jopa niitä storeja. No se läsnäolo on ensimmäinen. Toinen on tietysti se aktiivinen kuuntelu. Aktiivinen kuuntelu on myöskin sitä läsnäoloa. Se on tietynlainen prosessi, jossa se kuuntelu on keskeyttämätöntä sitoutumista. Ei opeteltua sitä, että mitä mä sanon seuraavaksi, mitä seuraavaksi tapahtuu, vaan osallistuvaa kuuntelua. Se aktiivinen kuuntelu on nyökkäyksiä, että sä osoitat toiselle ihmiselle nyökkäämällä, että kyllä, mä kuulin. Se on pientä ääntelyä. Se on se, okei, joo, aivan. Se on pieniä ääniä. Se on kehon kieltä, että sun koko keho puhuu, ilme, katse, vartalo puhuu siitä, että kyllä mä kuulen juuri sut. Juuri nyt, tässä ja heti. Mutta aktiivinen kuuntelu on myös kysymyksiä. Tarkoititko tätä? Miten sä näet ton? Mitä sä ajattelet tästä? Eli aktiivinen kuuntelu on kaikkea. Se on kehon kieltä, äänenpainoja, sanoja, se on nyökkäyksiä, ääntelyä, mutta se on myöskin kysymyksiä. Ennen kaikkea se on äänensävy. Ja äänensävyyn kannattaa kiinnittää paljon huomiota. Miltä sä kuulostat, miltä se sun kysymyksesi kuulostaa ja miltä sä kuulostat sen toisen ihmisen korvaan. Mutta ennen sitä kuuntelua, niin tietysti meidän pitää aktiivista kuuntelua, että sä pääset harjoittamaan sitä, niin tietysti sun pitää osata kysyä hyviä kysymyksiä. Se hyvien kysymysten kysyminen on ennen kaikkea, se on osoitusta siitä, että sä oot kiinnostunut siitä toisesta ihmisestä. Aivan liian usein me lähdetään myyntitapahtumissa esittelemään ja esittämään omaa tuotetta ja palvelua, mutta kun se myynti syntyy sillä tavalla, että me kysytään niitä kysymyksiä ja osoitetaan se kiinnostus, että mä oon oikeasti kiinnostunut sinusta, sun tarpeista, arvoista, toiveista ja kivuista, kaikista niistä haaveista, joita sulla on. Ja niiden hyvien kysymysten tarkoitus myöskin on se, että me opitaan asiakkaasta. Me halutaan oppia asiakkaasta mahdollisimman paljon tietoa, jota me voidaan käyttää nyt ja tulevaisuudessa. Jota me voidaan käyttää juuri nyt ymmärtääksemme, että mitä se tarvii nyt, mutta me opitaan myöskin asiakkaasta silloin myös tollainen tarve ja tollainen tarve, johon me voidaan kenties löytää niitä ratkaisuja. Ja kun me opitaan riittävästi ja me kuunnellaan riittävästi, me kysytään riittävän paljon kysymyksiä, joilla me opitaan, niin me päästään sen jälkeen opettamaan asiakasta. Mutta jos et sä ymmärrä riittävästi
Sä et voi koskaan opettaa asiakasta, millä ratkaisuilla, millä tuotteilla tai palveluilla asiakas voi ratkoa niitä ongelmia. Aika usein me ajetaan itsemme ansaan vääränlaisilla kysymyksillä. Mä valmensin 8 vuotta kaiken kaikkiaan Suomessa Applen myyntivalmennuksia. Siellä me testattiin tällaista simuloitua tilannetta, jossa rakennettiin myymälä ja sinne tuli näyttelijä näyttelemään asiakasta ja oikeita myyjiä eri myyntipisteistä. Ja näyttelijälle annettiin skenaario, mitä hän menee ostamaan sieltä. No näissä tilanteissa myyjät ajoivat itsensä ansaan aika nopeasti kysymällä suljettuja kysymyksiä, josta harvoin on enää ulospääsyä. Mutta tämä ei ollut vain ainoastaan näiden myyjien ongelma. B2B-bisneksessä tapahtuu tätä ihan yhtä lailla. Myyjät kysyvät kysymyksiä, joissa ajetaan itsensä ansaan. Ja suljetut ja avoimet kysymykset. Suljetut kysymyksethän on niitä, joilla selvitetään asiakkaalta, että haluaako hän 1 vai 2, sinisen vai punaisen, tänään vai huomenna ja niin edelleen. Avoimet kysymykset, eli sen voisi suomentaa jopa niin, että se olisi avautumiskysymys. Millä me saadaan asiakas puhumaan? Yksi tämmöisiä yleisimpiä suljettujen kysymyksien ansoja, joita kokee liki jokaisessa suomalaisessa kivijalkaliikkeessä, voinko auttaa? No suomalainenhan on koodattu niin, että minä ostan aivan itse. Sen ensimmäinen vastaus on et. No mitäpä siihen sanot? No et oikein yhtään mitään. Kun se oikeanlainen kysymys on, että miten mä saan tänään sua palvella? Suomalainen voi siihenkin siltikin vastata vielä, että ei, sä et voi palvella mua yhtään mitenkään, mutta se on saanut jo äänihuulensa auki ja kertoo sulle kenties, että hän haluaa vaan katsella ihan rauhassa. Mutta se on huomattavasti parempi aloitus. Mutta sä voisit katsoa näitä tämmöisiä suljettuja avoimia kysymyksiä, jotka sulle toivottavasti on jo tuttuja, niin on se, että sä voisit katsoa tällaisen niin kuin laajojen avoimien kysymysten kautta tarkat avoimet kysymykset ja tarkat suljetut kysymykset kolminaisuuden kautta. No mitä ne laajat avoimet kysymykset sitten esimerkiksi on? Millä sä saisit mahdollisimman paljon, niin kuin nyt otsikkokin kertoo, laajat avoimet kysymykset? Se voisi esimerkiksi olla, että no miltä se teidän business näyttää nykyään? Tässä maailmantilanteessa erittäin validi ja hyvä kysymys. Miltä teidän maailma näyttää nykyään? Hyvä aloitus tapaamisen alkuunkin. No, maailmantilanne on aika tiukka ja rakennusala vaikuttaa tonne ja tuonne. Se on hyvä saada asiakas kertomaan, mitä siellä on. Tai toinen, kerrotko, mitä muutoksia on teillä tapahtunut tässä viimeisen vuoden tai 2 aikana? Siinäkin on erittäin hyvä laaja, avoin kysymys esimerkiksi tapaamisen alkuun. Ja näitä sä voit miettiä tällä tavalla eri vaiheisiin oman tuottajapalvelun myyntiin, miten sä saat mahdollisimman laajasti tietoa. No sitten jos otetaan tarkat avoimet kysymykset. Huomaa siis edellinen kysymysasettelu, että miltä teidän business näyttää nykyään tai mitä muutoksia teillä on tapahtunut. Se on laaja avoin. Jos me otetaan tarkka avoin kysymys, miten se prosessi toimii teillä? Siis kysymys, miten se prosessi toimii teillä? Huomaatko? Sen sijaan nyt me keskitytään yhteen prosessiin. Se kysyy tietoa juuri prosessista. Ei, että miten se teillä toimii kokonaisuudessa, vaan että miten se prosessi toimii. Mitä taitoja tai tietoja teillä tarvitaan? Siinä onkin myöskin hyvin tarkka avoin kysymys. Versus se, että tarvitaanko teillä kysymys- ja kuuntelutaitoja. Ei. Tarvitaan. Kyllä, molempia. Mitä taitoja ja tietoja teillä tarvitaan? Sitten jos haluat viedä sen tarkkoihin suljettuihin kysymyksiin, niin ne voi olla esimerkiksi tämän kaltaisia. Menevätkö tarjouksesi läpi riittävän usein? Kyllä, ei mene. Joo, tarkka, suljettu kysymys. Löydätkö parhaat tekijät firmaasi? Joo, se on taas tarkka suljettu. Sä haluatko parhaita tekijöitä sun firmaasi?
Mutta siis kaiken kaikkiaan tässä se, että me opetellaan kysymään ja harvoin myyntiprosessi menee niin, että kun se pitäisi lähteä avoimista kysymyksistä kohti suljettuja kysymyksiä. Ja lopulta meillä pitäisi olla sieltä pullautettuna ulos vastaus. Me usein joudutaan aloittamaan avoimilla kysymyksillä, laajoilla, tarkoilla avoimilla kysymyksillä ja sitten välillä kysyä suljettuja kysymyksiä, jotta me voidaan saada jonkunnäköinen välijohtopäätös ja välisuostumus tai välihyväksyntä kenties sieltä kysymysten kautta ja palaamaan taas niihin avoimiin ja kenties suljettuihin. Eli se ei ole aina yksinkertainen suppilo, vaan se suppilossa saattaa niitä välivaiheitakin olla. Mutta pääasia, että sä uskaltaisit kysyä riittävästi kysymyksiä, koska liian usein me kysytään liian vähän kysymyksiä. Myyjät pelkää kysyä kysymyksiä, koska he ajattelee, että jos mä vielä kysyn, niin asiakas saattaa peruuttaa jopa. No se tietysti saattaa tulla sellaisessa tilanteessa, että myyjä yrittää myydä kerralla liian isoa pakettia, kun se asiakkaan tarve on vain hyvin pieni. Ja myyjä yrittää myydä koko tehdasta, kun sinne tarvittaisiin vasta tehtaaseen ovet. Sitten yksi sellainen asia, että kysymyksillä pitää uskaltaa myöskin haastaa. Tässä maailmanajassa, jossa asiakkailla on jo tietoa, he tutkii ja etsii verkosta sitä tietoa ennen sitä tapaamista. He kokee myyjät ajanhukaksi, jotka kyselee perustavaa laatua olevia kysymyksiä, joiden vastaus olisi löytynyt internetistä tai yrityksen verkkosivuilta. Ja tässä kohtaa myyjien pitää myöskin uskaltaa haastaa kysymyksillä asiakkaan ajattelua. Siis tehdä itsellensä erottautumistekijä siinä koko tekemisen prosessissa. Että hei, se myyjä kysyi multa kysymyksen, jota mä en ollut ajatellutkaan. Se uskalsi haastaa mun ajatuksen, että me tarvittaisiin tätä ja tätä, niin se tarjoskin meille tollaisen ja tuollaisen vaihtoehdon sen sijaan, koska hän pystyi perustelemaan myös, että sieltä löytyy huomattavasti parempi takaisinmaksuaika esimerkiksi jollekin tuotteelle tai palvelulle. Ja sitten se kolmas asia tuossa on se, että pitää kysyä siis riittävästi kysymyksiä, pitää uskaltaa haastaa, mutta sitten pitää uskaltaa kysyä myös vaikeita asioita. Siis sellaisia asioita, jotka tuntuu hyvin vaikealta, se saattaa liittyä rahaan, se saattaa liittyä resursseihin, se saattaa liittyä vaikka yrityksen osaamiseen tai johonkin muuhun, jossa sä selkeästi näet, että heillä ei sitä ole. Pitää uskaltaa kysyä myös ne vaikeat asiat. Tai jos asiakas näyttää, että hän ei ole ihan tyytyväinen teidän edelliseen tuotokseen, pitäisi uskaltaa kysyä, hei, musta näyttää, että sä et nyt ole ihan tyytyväinen tohon. Aika moni yrittää vaan peitellä sen. Mutta kerrotaanpa tämän jakson nyt pääpointit, mitä sun pitäisi tarkastella ja tehdä toisin. On ensinnäkin tietysti se, että kun eihän kysymys- ja kuuntelutekniikka, läsnäolon taito, tämä ei ole astrofysiikkaa. Mutta niin moni väheksyy ja jättää tämän vaiheen niin kuin kehittämättä itsessään niin kuin yhä uudelleen, vaikka tämä on kaikista tärkein vaihe. Opettele siis olemaan läsnä. Kun toinen ihminen puhuu sulla ei ole siinä häiriötekijöitä, ei puhelinta, piippaavaa kelloa tai mitään muutakaan. Se vaatii harjoittelua. Ja opettele kysymään erilaisia kysymyksiä. Laajoja avoimia, tarkkoja avoimia, tarkkoja suljettuja kysymyksiä, laajoja suljettuja kysymyksiä. Mutta kysy ja kysy paljon. Ja kuuntele tarkasti. Se kuuntelun taito, mitä asiakas sanoo rivien välissä kenties. Ja osoita sillä aktiivisella kuuntelulla, että sä todella kuuntelet sitä toista ihmistä. Noilla taidoilla, kun sä syvennät noin riittävän syvälle, sä pääset todella pitkälle. Sä myyt enemmän, sä palvelet asiakkaita paremmin, sulla syntyy parempia suhteita asiakkaiden kanssa, pidempiä suhteita ja huomattavasti tuottosampia suhteita kuin myyjällä, joka menee sisään vain kysyäkseen, että se saa myytyä mahdollisimman paljon. Mutta mitä mieltä sä oot?
Mä haluaisin kuulla sun ajatuksia tästä. Laita meille WhatsAppilla viestiä viestinä tai ääniviestinä numeroon 0404180244 tai jaa ajatuksessa vaikka sähköpostilla kanslia@myyntikoulu.fi nimellä tai nimettömänä, niin laita meille. Me vastataan, mitä mieltä sä oot tästä aiheesta. Onko kuuntelu- ja kysymystaidot tärkeitä vai ei? Näihin kuviin tällä viikolla, ensi viikolla uusin ajatuksin. Moikka moi!